Sinne kokoontui viime viikon lopulla joukko vihaisia ja pettyneitä ihmisiä. He ovat sijoittaneet rahojaan Wincapitaan hyvässä uskossa, eivätkä halua tästä uskosta vieläkään luopua. Eivät siitäkään huolimatta, että Wincapitan keskushahmo Hannu Kailajärvi on KRP:n tiedotteen mukaan tunnustanut, että Wincapitassa oli kyseessä puhdas pyramidihuijaus. Valuuttakauppaa ei ole käyty ja kyse on ollut vain sijoitettujen rahojen uudelleenjaosta. Osa mukana olleista rikastui, useimmat menettivät rahansa. Kouvolan huoltamolla oli paikalla molempia. Vaikutti hyvin rehdiä suomalaiselta perusmieheltä ja varsin vaatimattomalta sellaiselta vielä, että ei halunnut hirveästi tuoda itsensä esiin. Ei se kaveri mulle mitään pahaa tarkoittanut tietenkään tällaista, jos tämä nyt pahaa voi sanoa. Tämä on niin vakava asia, että siihen pitää puuttua. Joukko sijoitusklubi Wincapitan jäseniä on kerääntynyt kaakkoissuomalaiselle huoltoasemalle kriisipalaveriin. Melkein kaikki tahtovat pitää henkilöllisyytensä salassa. Osa pelkää negatiivista julkisuutta, osa suoranaista väkivaltaa. Jäikö sulla paljon sisään? Jäi. Haluatko summista? En, mutta ihan tarpeeksi. Koska mä en uskonut koskaan tämän loppuvan, vaan katsoin vaan, mä pelasin peliä pallaan. Oli tämä palkkijärjestelmä klubissa niin lähdin, että niin kavereille ja ystäville suosittelen tämmöistä sijoitusmuotoa, kun se näytti tuottavan ihan hyvin. No, minähän olen sijoittanut vaan ehkä luokkaa 2-3 tuhatta euroa. Eikö sä saada voittoa? Kyllähän se reilusti liikaa. Kyllä mä reilu 200 000 on nostanut. Ulkomaat on hankkinut yhden pienen osakkeen. Keskusrikospoliisin viikko sitten julkaiseman tiedotteen mukaan Wincapita-jutun pääepäilty Hannu Kailajärvi on tunnustanut, ettei Wincapita ole tehnyt valuuttakauppaa. Sijoitusklubi Wincapitan esitutkinnassa on varmistunut, että Wincapita ei ole käynyt valuuttakauppaa. Jutun pääepäilty Hannu Kailajärvi on kuulusteluissa myöntänyt, että Wincapita ei ole saanut tuottoja valuuttakaupoista, vaan sen varat ovat muodostuneet ainoastaan jäsenten rahasuorituksista. Wincapitan jäsenistön keskuudessa on ainakin jossain määrin ollut käsityksenä, että klubin FX Trader Signals-ohjelma olisi näyttänyt Wincapitan tekemiä valuuttakauppoja. Pääepäilty on kuitenkin kuulusteluissa kertonut, että kyseessä ovat olleet ohjelman tekemät kaupantekoehdotukset, eivätkä todelliset valuuttakaupat. Esitutkinnan mukaan mikään asiaan liittyvistä yhtiöistä ei ole pitänyt toiminnastaan kirjanpitoa. Tapaamamme Wincapitalaiset pitävät KRP:n tiedotetta harhaanjohtavana. KRP ei mainitse mitään asiaan liittyvistä yhtiöistä. Näitähän oli Wisforex ja siellä oli muitakin. Ja ei kerro niiden valuuttakaupan teosta mitään. Ja tämä on aivan oleellinen asia. Jäsenistölle on kerrottu alusta pitäen, ettei Wincapita tee itse treidausta, vaan se ostaa treidauspalvelun toisilta yhtiöiltä. KRP oli sanonut sitten myös, että esitutkinnan mukaan mikään asiaan liittyvistä yhtiöistä ei ole pitänyt toiminnastaan kirjanpitoa. Okei. Panamaan rekisteröityjen offshore-yhtiöiden ei tarvitse pitää kirjanpitoa. Eihän nämä signaalit ole valuutta-alusta, joka teki kauppoja, vaan Hannu teki itse manuaalisesti nämä kaupat valuutta-alustalla. Mä en ole ikinä nähnyt tässä mitään pyramidia. Wincapitan internetsivut lakkasivat toimimasta 7. maaliskuuta 2008. Yksikään tapaamistamme 12 klubilaisesta ei ole tehnyt Wincapitaa vastaan rikosilmoitusta, vaikka kaikilta jäi klubin saatavia. En mä ole nähnyt tässä koskaan mitään rikosta. Kyllä mua on kuulusteltu, olen siellä ollut ja poliisi sanoi, että teetkö? Mä sanoin, että mistä varten en mä ole mihinkään rikolliseen lähtenyt, koska mä oon rehellinen mies. Vuodesta 2004 Wincapitaan kuulunut Kari Lahtinen on tehnyt rikosilmoituksen KRP:n toiminnasta. KRP:n tutkinta Wincapitasta on todella törkeää. Siinä valehdellaan asiatietoja, mitä KRP:llä on. Miksi KRP tekee tämä? Onko tarkoituksena hajottaa ja surmata Suomen Wincapitassa olevat ihmiset, ketkä ovat suurelta osaltaan alaluokkaa? Voit sä kertoa, mihin sä viittaat tällä surmaamisella? 7 henkilöä on kuollut tällä hetkellä Wincapita-hommista tulleiden KRP-tiedotteiden takia. Viimeinen kuoli viimeisen KRP:n tiedotteen jälkeen Turussa, hyppäsi junan eteen. Tämä on pelkästään hyökkäys Wincapitaa vastaan Hannu Kailajärveä, koska Hannu on tehnyt
liian suuren rahasammon tästä Wincapitasta. Ketä tämä ärsyttää? Tämä ärsyttää Suomen suurimpia sukuja, pankkimaailmaa, rahalaitoksia ynnä muita henkilöitä. Poliisin pääepäilty Hannu Kailajärvi pidätettiin puolen vuoden pakoilun jälkeen Etelä-Ruotsissa 12. joulukuuta. Kailajärvellä on aikaisempaan liiketoimintaansa liittyen taustallaan useita konkursseja ja käräjäoikeuden tuomio törkeästä velallisen epärehellisyydestä vuodelta 2006. Tapaamiemme Wincapitan jäsenten luottamus Kailajärveen on säilynyt. Tuleeko teille semmoinen olo, että tekisi myös vetää tupaa? Päinvastoin mä mietin, että hei oikeasti, kuvittele itseäsi siinä asemassa. Kuvittele mitä se on. Paljonko niiden hartioiden päällä on. Oot se sitten rikollinen tai et, niin kuvittele sitä paikkaa. Tämä on tapahtunut myös 2000 vuotta sitten. Mä en sano, että Hannu on Jeesus enkä semmoista, vaan ihan vertaa vaan tilannetta, että Jeesus kulki ja hän teki hyviä töitä, mutta tilanteet muuttuu. Ensiksi kansa hurraa ja haluaa hänet kuninkaaksi. Ja sitten kuitenkin ristiinnaulitsevat Kolkatalla. Wincapitan jäsenet kuvaavat Hannu Kailajärveä poikkeuksellisen hyvämuistiseksi ja monialaiseksi mieheksi. Erään klubin jäsenen kanssa käymässään kirjeenvaihdossa Kailajärvi esittää näkemyksensä universumin rakenteesta. Atomin sisäistä rakennetta ei pitäisi käsitellä massayksikkönä, vaan energiayksikkönä, johon pääsee newtonilaiset klassisen fysiikan lainalaisuudet. Elektronit kiertävät kyllä atomin ydintä niin sanotussa elektronit. Tällaisia on joskus mukava pohtia. Ihan vain mielen virkistykseksi. Terveisin Hannu. Lakimies Jukka Narisen asiakkaina on useita Wincapitan jäseniä. Asiakkaita on kaikista yhteiskuntaluokista ja useilta ammattialoilta. Kyllä, ihan korkeasti koulutettuja viranomaisia saattaa olla. Vaikeinta varmaan on tämä tieto siitä, että asia tulee kestämään vuosia ennen kuin se ratkeaa. Kaikki omaisuus, talot, autot, tileillä olevat varat, osakkeet, ylipäätään kaikki on turvaamistoimen alaisuudessa. Niitä ei voi käyttää, ei voi myydä. Nimetyt rikosnimikkeet ovat petos- ja rahankeräysrikos. Pelkkä jäsenyys on riittänyt siihen. Onko asiakkaillasi mahdollisesti ollut näyttöä tapahtuneesta valuuttakaupasta? Ei suoranaista näyttöä, mutta kyllä on ollut näyttöä. Vetoan vielä tähän Hannu Kailajärven lausumaan. Se perusteella voisi päätellä, että kovin suuressa laajuudessa sitä ei ole tehty. Emme saaneet keskusrikospoliisilta haastattelua tähän ohjelmaan. Poliisin mukaan Wincapitasta on liikkeellä paljon huhuja, joista suurin osa on vailla todellisuuspohjaa. Ehkä minä lähtisin kyllä pienemmällä summalla. Että olisi niin kannattanut varmaan ottaa vähän niin kuin harkintaa ja katsoa ajan myötä, mihinkä se menee. Pitäisikö ihan sellainen niin kriisityöryhmä rakentaa nyt Wincapitalaista? Kyllä, ammattimainen, kyllä ehdottomasti. Tämä on niin vakava asia, että heiluttaa koko yhteiskuntaa.